Hello, mulla on sama asu kuin edellisessä videossa, sillä mä kuvaan nää videot peräkkäin. Hello! Tässä videossa mä näytän teille mun kesän ostokset, ja näitä ostoksia ei oo kovinkaan paljon, ja nää ostokset on aika kummalliset. Mutta mä silti ajattelin esitellä teille. Eli mähän olin siis Interrailla, niin mä ajattelin näyttää mitä mä ostin Interrail-reissulla ja mitä mä oon ostanut sitä ennen. Eli tässä videossa näette pari sisustusostosta ja pari vaateostosta. Ihan ekaksi mä haluan näyttää teille mitä mä ostin Interrail-reissulta. Ensimmäinen ostos on jääkaappimagneetit. Eli jossain videossa mä kerroin teille, että mä oon alkanut tehdä sillä lailla, että aina kun mä oon jossain uudessa kaupungissa, tai siis niinku jossain toisessa maassa kuin Suomessa, niin mä ostan jääkaappimagneetin. Ja tämähän sujuu Interrail-reissulla tosi hyvin. Mulla on tässä varmaan montakohan magneettia mulla on, mutta tässä ei edes ole kaikki kaupungit, missä mä kävin. Mutta oli kyllä tosi kiva ostaa kaikki näitä magneetteja, ja mun lemppari on varmaan tää Venetsian tällainen naama, koska se ei ole sellainen, missä näkyy kaupunki, vaan tää on tällainen naama. Niin, tää on shit. Kertokaa muuten teidän lemppari, mikä näistä magneeteista oli teidän mielestä tosi kiva. Sitten mä ostin tällaisen niskatyynyn, koska minä tyhmä en ottanut niskatyynyä matkalle, ja mehän nukuttiin junassa ja sillain, niin mä ostin Barcelonasta sellaisesta jostain kaupasta, joka muistutti tosi paljon Tigeria, niin tällaisen niskatyynyn. Ja mun mielestä tää kuvio on kyllä niin sytty. Mä kävin Münchenissä Saksassa Brändimelvillessä ja ostin tällaisen valkoisen topin. Eli mulla on tää valkoinen toppi myös mustana, niin sen takia mä halusin myös valkoisena, koska tää on aivan ihana. Siis mä tykkään tässä details, siis tässä eessä. Mun mielestä se on niin sytty. Viimeinen ostos oli Bershkahin nämä bodit. Eli mä ostin 3 bodya, punaisen, vaaleanpunaisen ja valkoisen. Ja mä oon käyttänyt näitä kahta ihan sikana. Ja tää on tosi kivaa, kun näissä Bershkahin bodeissa on siis tällaiset napit täällä alhaalla. Niin kun käy vessassa, niin sit se ei oo, ei tarvii niinku ottaa kokonaan bodya pois. Ei tarvii riusuutua melkein alastiksi, vaan tässä on nämä napit. Ja mä tykkään, tai siis te ihan varmasti tiedätte jo, että mä tykkään tällaisesta ribbikankaasta tosi tosi paljon. Ja oikeesti bodit on kyllä oikeastaan tosi mukavia. Nämä on mun ekat bodit, että ei mulla aikaisemmin ollut. Ja mä suosittelen ostaa bodin, jos teille ei ole. Siinä sitten oli Interrail-reissun ostokset. Tietenkään mä en voinut shoppailla siellä kunnolla, koska mulla oli sellainen rinkka, johon mahtui tietyn verran tavaroita. Seuraavaksi mä näytän teille mun Indiskan ostokset. Eli mä ostin Indiskasta mun kämppää. Mä en oo muuttamassa siellä minnekään, mutta mä ostin nyt varmuuden vuoksi nyt jo tällaiset, niin kuin, mikä tää on tällainen pannualusta. Tiedättekö se, kun jos pannu on kuuma, niin sit laittaa se pannu tähän, niin sit pöytä ei pala tai jotain, niin mä ostin tällaiset alustat, maksoi 5 € per alusta. Ja mun mielestä tää kuvio on tosi kiva, ja mä tykkään tästä väristä tosi paljon. Ja ennen kuin mä menin Interrailaa, niin me käytiin äidin kanssa shoppailemaan, niin mä ostin tällaiset tyynyt Stokkasta, maksa parikymppiä per tyyny. Ja tässä on 2 eri kuvioa, eli eessä on tällainen kuvio ja takana on tällainen kuvio. Ja nämä on tosi ihanan pehmeät. Siis tähän niinku uppoutuu tähän tyynyyn. Ja tää väri on aivan ihana. Oikeastaan siinä oli kaikki mun kesän ostokset tähän mennessä, mutta mähän on nytten Texasissa, kun te katsotte tätä, joten ihan varmasti tulee Texasin ostosvideo, jos te haluatte nähdä, joten kertokaa tänne kommentteihin, haluatteko nähdä Texasin ostosvideon. Kertokaa meistä tänne alas, että ootteko te shoppailu nyt kesällä paljon ja mitä te ootte niinku shoppailu, ootteko te vaan ostanut jäätelöä sikana vai ootteko te ostanut kesävaatteet paljon ja joo. Me nähdään sitten seuraavassa videossa, bye bye!